viidakko harvesteri. Sinä moottori, diesel 2.0. Tuo voima löytyy 19 miljoonaa kilojouleja. Vääntö 360 astetta. Kyntön syvyys on 5 metriä. Ja raastosäde 30+2 metriä. SAM 62 maastovaatesarja, karkeet sääri, karvat sekä ripsiharja, robottikäsi, kapteeni, hahapi, viidakko, harvesteri, kylvä, tropikki, tuho, tää on orkesteri. Kapteeni, hahapi, viidakko, harvesteri, tuho, voima löytyy, tää on monsteri. Tää vääntää ja kääntää, tuho sekä raastaa, ja koko viidakko se allensa kaataa. On verten kauho hirmuinen, purjehtija, paholainen. Vaadija on valaiden ja sinun pahin painajainen. Mut tsekkaa tää. Käyttövoimana toimii diiseli. Kuus raaja tarvii paljon kikiseli. Eläinsäiliö liekin heitätin ja bensatankki. Kapteeni heittää sulle tosi tiukka funkki. On merten kauhu hirmuinen, purjehtija, paholainen. Ja sinun pahin painaa.